Niin seuraava pyrkimys voisi olla semmoinen, että laitettaisiin potentiometri johonkin analogisen portin tuloon ja otettaisiin AD-muunnin käyttöön. Analogisen portin tulot ovat täällä A0 eteenpäin. Niistähän näytölle on syöty kyllä jo A4 ja A5 pois. Mutta A0, A1, A2 näitä tuloja on käytettävissä. Niin jos vaikka A0 ottaisi sitten ikään kuin syöttäisi sen potentiometrin liuun arvon. Eli potentiometri tulee saamaan toiseen ääripäähänsä plussähkön ja toiseen ääripäähänsä miinussähkön. Ja liuku kytketään sitten se keskimmäinen napa tuohon A0, jolloin se A0 jännite saadaan siirtymään 0-5 volttiin. Siis kun kääntää sitä potentiometria. Ja sitten tällä pystyttäisiin niin kuin lukemaan analogiaportista se kyseinen lukuarvo ja periaatteessa syöttämään se lukuarvo